6 päivää. Tää ehdottomasti lähtee mukaan. Tää on ehdottomasti lähtee mukaan. Sitten kolmas ase voisi olla. Aha! Tässä on mielenkiintoinen tää erikoiskyky. Tää tekee tagatuihin enemmän. Tää palauttaa terveyttä. Mielenkiintoista. Tää ei ollut mikään ihmeellinen. Okei. Saa sun aseet kehittyy kans paremmiksi jatkuvasti. Alright. Tää oli ihan hyvä. Shifti on tosi tärkeä. Eli Fia pitäisi tappaa tuossa noin päivästä. Se ilmeisesti palaa aamusta toi kompleksi. Check out the power station. Tonne vois periaatteessa mennä. Miksihän niitten tarvii avata noita reittejä täällä? Got full ammo. Didn't try.
Flexiin, sitä pistettiin niinku piirryät pois. Okei, toi nyt oli lukittu ovi. Tässä on niinku... HZN. Täällä on jotain. Generaattoreita, joiden pitäisi pysyä. Tää pystyy pimentämään koko saaren. Does this look broken to you? I hit the switch but nothing happened. Have you tried turning it off and turning it on again? Yes, I read the fucking manual. Wait a second, where's the battery? I need a battery for a generator? You haven't read the fucking manual. A power generator that needs power to generate. Unbelievable. Don't get greedy, Colt. Okei, tarvitaan 2 paristoa, niin ne osaa generaattorit päälle. Ja sen saa oven auki sitten. Hyvä tietää. Täällä olisi pattereita kyllä. Tämä on taas piste. Yksi turretti tietysti pystyisi sen tyhjentämään, mutta olipa täällä ylimääräisiä. I'm feeling just fine. Ei täällä ole vihollisia. Ehkä vähän turhan aikaisin pistin tuon turretin käyttöön. Sentään 10 tyyppiä. Maaginen kahvikeiti. Don't need it. 2 paristoa. Laturi on tossa. Mistä täältä löytyy niitä paristoja? Tähän päivän aikaan siis. Tykkitornissa tietysti olisi. Niissähän ainakin on.
täytyy olla parista. Näytä niin hirveen terveitä noit generaattorit, mutta ehkä niitten tarvii vaan yhden päivän kestää. So I'm really the only one saying these? How'd I get so lucky? Why me? Why do I get these messages from wherever or whenever? Täältä löytyy jotain kivaa aina näistä, mihin pitää johtaa sähköä. Lentokone. Primary power governor. Sounds like that could really ruin Julian's day. Let's go show some identification. Recanto plant power supply B to bus B off. Recanto plant B to bus B off, check. Power supply B XR off, commit lockout on. Power supply B XR off, commit lockout on, check. Power supply to X5 hangar door on. Lieutenant, will you just turn everything off? We're on, and let's go! Affirmative, Chief. Captain Vaughn, we're skipping ahead to the launch. What was that control? Yes, and station tracking confirmed. It's your count. Oh, me? Oh, okay. T-minus 10, 9, 8, 7... That's your cue to hit the button. No, that woman! Ignition sequence start. Really? Well, I have an issue with your incompetence.
I flew that rocket. That explains so much. Okei, eli tää on lentänyt johonkin anomaliaan ja se on sen takia erikoinen. Voisin tietysti residuumia yksin tietysti vaan säästää, että... Eikö mulla ole vielä infiussettuna tota haulikkoa? Ilmeisesti ei sitten. Ääni mulla oli vaan, taisi olla sininen. I just killed you. You did, technically, but you also didn't. It's kind of hard to explain without complex diagrams. How many versions of you are there? Versions, not really the right term. Don't worry. There's one me that you need to kill, but there's also other me's that will try to kill you. See? So you're hiding from me now. Never. I'm always here. You just can't remember where to look. Se on vähän vahva tyyppi. No niin, liikkuva kohde paikalla, kiitos. Vasemmalla on joku.
tätä kokeilla johonkin. Pahusmiinoja. Ikävä paikka. Vaan niin kuin soveltaa. Mikä tämä on? Tämä on ihan kiva tämä sininen kivääri varmasti, mutta ei. Tähän ei ole tarvetta. Jotta joku laitteisto. Tuo mitään mielenkiintoista saattaa muuten olla itse asiassa. Don't need it. Tää ei itse asiassa ollutkaan niin huono tää konepistooli kuin mitä mä oletin. Täällä on joku synkkä luola.
Tästä pääsee eteenpäin partialueelle. Tämäkin on varmaan tosi monipuolinen paikka, taso loppujen lopuksi. Batterilataamo. Se räjäyttää reaktoriin, jos me jäädään kiinni.
tullut nyt paikalle. Niin juoksin kaksi ja... Voisi näinkin käydä tietysti. Mä olin vähän liian hyvissä asemissa. Tuhatta residiumia. Ja nyt mä pääsen pois, mutta... Pääsinkö mä et hakemaan mun residiumit? Ouch. Se on varmaan mahdotonta oo. Miten tää muuta toimii? Tämä vaan tämä. Jes, sain residiumit takaisin. Tota nimittäin kertyy aika paljon. Vähän sama kuin Dark Soulsissa olisi iso kasa sieluja ja sit sä vaan mietität ne. Tää oli ihan hyvä sähläämistä huolimatta, niin meni ihan kohtuullisen hyvin. Hukuit. Sentään toi peli pistänyt niin sen ruumiin pois järvestä lähimmälle rannalle, että siinä oli semmonen kiva. Tää voi olla ehkä hiukkasen tehokkaampi. Eli släpit ensiksi. Nyt alkaa niitä upgradeja saamaan. Tuo oli hyvä. Noin. Heti ollaan huomattavasti tehokkaampia.
5 000 tarvis tohon noin. Näitä tulee siihen tahtiin nyt, että... Tämä olisi ihan kiva kyllä. Nää 2 olisi semmosia, mitä mun kannattais. Tää lähtee. Tääkin olisi ihan kiva. Tosta. Nää on kaikki mulla. Nää on kaikki mulla. Sitten tää oli tää pippurimylly. Se olisi 8 000 tarvitsis. Tuon saisi ehkä infuusattua sitten seuraavan tason jälkeen. Ottaa huomioon, että jos en mä kuola. Näin edespäin. Mutta taas peli meni vähän eteenpäin. Jos katsot tätä YouTubesta, muistakaa tykätä ja ehkä liittyä kanavan seuraajaksi, muuten YouTube-algoritmi unohtaa mun olemassaolo. Mutta pidetään nyt ruokatauko ja tämän jälkeen niin kuin, kyllä Dark Soulsia. Mutta ennen sitä tosiaan niin kuin Deathloopit ja pienet Deathloopin jälkeiset syömingit, sauna ja sitten niin kuin runtua Dark Soulsissa. Ehkä se ehkä menee läpi, ehkä ei. Seuraava pomotappelu. Mutta iltapäivän jatkoa.